Moi, mun nimi on Samppa Kurri. Näyttövalmistaja AOC ja eksklusiivinen lifestyle-brändi Porsche Design esitteli yhteistyössä toteutetun pelinäytön. Kyseessä on 27-tuumainen, 1440p-resoluution ja 240 Hz VA-paneelilla varustettu kaareva näyttö, jonka hinta on melko hulppea, 799 euroa. Tämän näytön ideana ei kuitenkaan ole mahdollisimman halpa hinta, vaan moottoriurheilusta vaikutteita saanut minimalistinen suunnittelu yhdistettynä nopeaan 240 Hz virkistystaajuuden näyttötekniikkaan. Unboxataan tällä videolla tämä näyttö ja tutustutaan sen suunnitteluun ja ominaisuuksiin ja kokeillaan pelaamista. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä AOC:n kanssa, eli AOC on maksanut meille siitä, että me unboxataan tässä videolla tämä näyttö. Ja kyseessä ei siis ole tuotetesti tai tuotearvostelu. Noni, ei muuta kuin otetaan pakkaus auki ja viritellään ensin tämä näyttö tähän pöydälle. Joo, ehkä mä nyt kaadan tämän tähän näin. Noi. Ja. En minä tiedä. Eli ensin täältä löytyy tämmönen Porsche Design Agon by AOC musta tyylitelty laatikko. Ja olisikohan tää näyttö sit jo pitää. Noi. Eli sit täällä on aika hyvin on pehmustettu tää näyttö. Lähtisikö tää päälliosa tästä jotenkin irti? Tässä niissä ohjeissa sanottiin. Täis olla vissi just toisin päin sitten. Eli käännetään tää nyt tässä vielä ympäri. Noi. Kyllä, aika tukevan oloinen on tämä kehikko. Tästä suojat irti. Jes, näyttö on tosiaan 27-tuumainen. Tää on 1000R kaareva, eli ympyrän säde on 1 metri. 240 Hz VA-paneeli tosiaan ja 1 millisekunnin gray-to-gray vasteaika. 0,5 millisekunnin MPRT pixel response time. Kuvasuhde on 16:9. Ja tää tosiaan tukee AMDn FreeSync Premium Prota. Näytön reunat on todella ohuet ja täällä alhaalla on tämmönen musta lista, jossa on Porsche Designin logo keskellä. Sitten jos tää käännetään ympäri. Tää jalusta on tosiaan, tää on vaikutteet tosta Porsche 911 RSR kilpa-autosta. Tää on hopeen värinen, tää on ruostumatonta terästä ja tämmönen kiiltävä metalliviimeistely. Täällä takana on virtanäppäin ja sitten tässä on myös tämmönen joystick, jolla voi ohjata varmaan näyttövalikoita. Näyttöliittimin täällä on virtajohdolle paikka, 4 USB-liitintä, mikrofonia, kuulokeliitäntä. Sitten tää puolet löytyy 2 HDMI 2.0 liitintä ja 2 DisplayPort liitintä ja toinen mikrofoniliitin. Näyttö saa säädettyä aika joustavasti korkeussuunnassa alareunasta 7,5 sentistä 22,5 senttiin. Sitten tämä kääntyy sivuttaissuunnassa sekä tilttaa eteen ja taakse. Pivottia tästä ei löydy, eli että näytön saisi käännettyä pystyyn. Karvis sitä harvemmin on. Sitten näytön yläosaan on vielä integroitu 2,5 watin kaiutinta. Sitten kurkataan tämän oheistarvikepakkaukseen. Täältä löytyy ensimmäisenä tämmönen laatikko. Täältä löytyy ohjekirjanen, speksit ja energiatehokkuuden vielä laput. Sitten täällä on muistitikku Porsche Designin logolla. Ihan tyylikäs, myös Agonin logo löytyy. En tiedä mitä täällä sisuksissa on, koitetaan. No niin, sitten onkin kunnon laatikkoleikki tässä. Katsotaan ensin. Okei, aloitetaan tästä laatikosta, joka oli tälläin sidottu. Noi. USB-kaapeli tietokoneelle, että saadaan noin USB-liittimet käyttöön. Sitten 3,5 mm liittimillä varustettu, onko tämä mikrofoni, jatkoliitin, HDMI-kaapeli ja DisplayPort-kaapeli. Seuraava laatikko.
virta, johto tämmöisellä kolmepinnisellä liittimellä. Sitten vähän pienempi laatikko. Noniin. Oho. Täällä langat on tämmönen ohjausyksikkö, jolla pystyy sitten näytön asetuksia säätämään ja ilmeisesti profiileita ottamaan käyttöön. Ja tää taitaa olla langaton. Yleensä nää on jonkun kömpelön johdon päässä. Ja tää on tosiaan vielä metallia. Täällä on myös patterit mukana. Sitten seuraavaksi virtalähde. Tosiaan on tässä johdon päässä, eli ei ole näyttöön integroituna. Sitten viimeisessä laatikossa ei ole mitään. No niin, nyt on näyttö viritelty setuppiin kiinni ja pistetään näyttö päälle tästä ohjauspaneelista. On siinä, on upea logo. Semmoinen alkuanimaatio tulee näköjään näytön käynnistäessä. Ja kurkataan nyt vielä, mitä täällä muistitikulla oli, mikä tässä oli mukana. Muistitikulta löytyy tosiaan käyttöoppaat ja sitten siellä on muutama joku apuohjelma. Tikulla on koko 16 gigaa, joten sitä nyt voisit tästä käyttää ihan normaalissakin käytössä. Kurkataan sitten, mitä täällä näytön valikoista löytyy. Käytetään tätä erillistä ohjausyksikköä. Täältä löytyy näköjään tämmönen vähän laatikkomainen valikko sit myös näytön sisuksista. Käydään nämä vaikka nyt yksitellen tästä läpi. OSD-setuppi, sieltä saa valittua kielen. Ja sitten, että miten tämä näkymä näkyy tossa. Sitten on ekstravalikko, josta saa säätää tätä logoprojektion ja tämä Porsche Designin logo tähän pöytään. Sen vahvuus sekä näköjään tämä väri, mikä tähän heijastuu. Täältä LightFX-valikosta saa säädettyä tätä näytön takavalaistusta, sen vahvuutta ja sitten siihen joku efekti ja sitten eri värejä. Ja sitten saa vielä myös valita itse värinsä siihen. Audiovalikosta, kaiuttimien äänenvoimakkuutta ja DTS Sound-ominaisuutta. Sitten on erillinen valikko väreille. Imagesetupista HDR-tilan säätö. Luminance-valikosta sitten kontrastia ja kirkkautta. Ja sitten alimpana täällä on tämmönen Game Setting-valikko, josta saa sitten valittua eri näyttötiloja, tämmöisiä valmisprofiileita FPS-pelaamiseen, rallipelaamiseen ja muutama tämmönen erikseen kustomoitava profiili, jotka saa otettua käyttöön sitten tästä ohjausyksiköstä. Täältä myös sitten otetaan käyttöön tai pois päältä toi AMD FreeSync, ja sitten täällä on myös mahdollisuus pistää ruudunpäivitysnopeus näkymään johonkin ylänurkkaan tai alanurkkaan. No niin, testaillaan sitten vielä Dirtti Vitosta ja valitaan sieltä autoksi nyt vähän legendaarisempaa Porsche 911. Mä tekee pahaa ajaa täällä jossain sorassa tällä, mut ei auta. Vie vähän tehoa. Ovi lähtee irti seuraavaksi. Ei tule sieltä! Noi. Ja sinä kans. Nyt menee hyvin, nyt menee hyvin. Onko palkintopallia tarjolla? Viimeinen kierros, ei näy edes vielä. Ei näy edes vielä palkintopalli. Siellä. Ei riitä, siinä on maali vai? Ei auta, ai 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 ai. Jes, semmonen unboxaus ja katsaus AOC:n ja Porsche Designin ensimmäiseen yhteiseen pelinäyttöprojektiin. Nähtäväksi jää, tuleeko muita malleja ja saadaanko tuotua tuolta autoteollisuuden puolelta vielä jotain muita innovaatioita tähän tietotekniikkamaailmaan ja pelinäyttöihin. Jos tykkäsit videosta, niin heitä ihmeessä yläpeukku. Ja jos tämmöiset suomenkieliset tekniikka-aiheiset videot kiinnostaa, niin tilaa meidän kanava. Kiitoksia. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!